kova taistelu eilen lauantaina mini-luokassa ja siellä sitten kolmanneksi kovan taistelun jälkeen raikuvat aplodit. Numero 65, Roope Miettinen. Parolin. Ja toiseksi numero 4, Jue Taipale. Hieno vääntö. Kosmikkuljettaja. Kättä kuivua, onneksi olkoon. Ja eilen yksi on nopein draaman kaaren jälkeen. Oli vaikka mitä, mutta voitto tuli. Nuorista katsoneen 4, Aapo Timonen! Yllätys, yllätys. Jalkapalloilun legenda. Myös osaa ajaa todella kovaa formulaa, eli pikkukartingia siellä niin sanotusti. Hieno. Jos on jostain ylämyllyn yllätys fanipaikka, niin mä haluan sellainen. En ole ikinä puhunut tuollaista jalkapallon jengistä, mutta katsotaan, pitää ruveta seuraamaan. Aplodeja kaikille kolmelle, hei. Hieno veto eilen kolmikolta ja hyvännäköistä vääntöä. Otetaan Timo sieltä nopea haastattelu tästä näin. Käydään eilis päivä läpi. Tykkäätkö sadekelistä? Joo, on parasta. Onko? Eli me puhuttiin pitkään, että jos vähänkään ei tykkää sateesta, niin voisi olla vaikea päivä. Mutta se on sulle niinku, ootko ikinä ajanut muuten edes likseellä sateella paljon harjoitellut? No, joskus on, yleensä sadekelityöllä. Eli joskus on ajatus likseellä, erittäin fiksu kaveri siellä, niin katsotaan mitä tapahtuu ensi kerran kisassa. Ei annetaan kolmikolle vielä raikoja tapoja siinä. Hyvä meininki! Tänään kolmanneksi. Eilen oli vähän korkeammalla, mutta tänään kolmas. Numero 4, Juha Taipaleen! Jokko kestomenestyjänä täällä koko ajan hakee jotain pyttiä. Pyttiä täältä näin. Hienosti ajoin Taipaleille. Sitten toiseksi pääsee palkintapalleilla täälläkin sarjassa numero 196, Oskari Valleen! Ole tänne näin. Hyvin, palkintapallille. Ja sitten back-to-back voittaja tänään ja myös eilen Aapo Timonen Paroliin. Tupla voittaa minissä, se on kova saavutus, se on niin kovin kavereita siellä. Niin nyt otetaan tähän väliin, kato kun Aapo on paistatellut paras väärä. Kato, hienosti Valle meni kättelee voittaja. Hieno ja hei, Osteri, kerro vähän isosta pehmiti Taipaleen sitten viikolla kierroksella. Se on vikankiekan paljon, mutta vaikka se bussi, miksi se tuli käytetty, okei, kuka sulla on coachina puhelimessa? Kimi Räikkönen. Juhan Vilo, sinne coachille terkkoja. Hyvä. Meillä on Taipaleelta vielä. Taipale, hei, kaveri puhuu coachin kanssa. Kato, ei millään riitä tänne näin. Niin, oliko meillä mitään coachia, kenen kanssa ruvettu puhua? Sama coach. Ai sama coach, mitä se sulle sanoi sitten? Se on tällä päästä ohi. Joo. Hei, Tirva, hei, kun se sama coach jotain tänne, soita mulle, mä voin kertoa parissa, eikö niin? Joo. No niin, me käydään läpi sitten ensi kerralla, niin varmaan jää luukku auki, kyllä. Aina annetaan kaikille kolmikolla raikua tapoja, mä kerron sitten näin siellä, homma toimii. Hieno, kun porukkaa ja junnuja autetaan, tää on hieno homma.